Joo, se kookosrasva on sumatettu. Joo. Joo. Siellä on kookos. Joo. Sinne voisi nyt heti laittaa sit sekaan ne. Se oli kaikkein töljyä joukossa. Miten te laitatte? Mä laitan taas. Rasvat yhdistetään. Joo, kyllä. Mä oon nyt sitten aloittelulla. Mä pistän ne melkein pois. Ja pyydän alkuhyvinnan. Tämä on oikein tosi onnistunut. Niin paljon. Ah. Eli toi toho, eks vaan? Ja. Kyllä. Ai. Kyllä. Se ihana värinen kyllä on. Ja paha haine. Ai kuuluu, mitä on. Rikki. Ei toi niin paha haise kuin se kahvi, mitä me tehtiin. Se oli tosi Sehän mun meni kalalla. Ajatellessa sitä jo meni sitä pahaksi. Oh. Ei kannata syödä. Syöminen kielletty. Se on niin herkullisen oloinen, niin kuin se edelleen. Not eatable. Kysyä, että saat maistaa. This is not eatable. Haukkaus. Do not eat. No koneet ja vehkeet, että se nyt muuten... Se oli ammattikoulussa. Niin, se oli TV-opissa. Joo, joo. Ei, joo, niin, ei, siinä, ei niitä juurokkaan. Sinne kurssille niin mennä tekemään, jos joo, kyllä. Jotain saada tehtyä. Eikö se kuitenkin ole semmoinen, että siellä voi tehdä vähän...